Moikka! Mä ajattelin tehdä videopostauksen tästä päivästä. Tosiaan joudun kuvaa kännykällä, koska meillä on nyt koeviikko menossa koulussa ja mä unohdin ottaa mun videokameran mukaan. Mut siis mä menen ratsastaa tänään Karpaloon. Ajattelin käydä vähän maastossa ja sit mä harjoittelen niitä kouluradan osia, kun meillä on viikonloppuun koulukisat. Ollaan nyt tässä kentällä. Laitoin oikein loimen päälle, koska täällä on oikeasti ihan sairaan kylmä. Joku +2 astetta vaan. Ja mä oon siis nyt yksin tallilla. Kello on 11. Pääsin koulusta, kun meillä on koeviikko. Taisin sanoa sen jo. Niin miten sä näet? Niin. Mä koitan jotenkin saada kuvattua, mutta mä en ihan lupaa pystyykö mä kuvaamaan mitään. Välikäynnit. Karppi on ihan sikakiva. Vähän jumppailin sitä noilla laukanvaihdoilla ja voisin ottaa teille nyt pari videoakin itse asiassa laukanvaihdoista, että näette miten hyvin ne onnistuu. Mun käsi vähän tärisee, kun ravataan. Nyt tulee silta. Noin me tultiin nyt ratsastamasta ja mä pesen nyt mun saappaat, kun ne on ihan likoset. En tiedä näkyykö, mutta pesen ne, koska lauantaina on kisat ja mä en tule ennen lauantaita enää ratsastaa. Nyt Karppi menee tarhaan ja me tehtiin äsken vähän venytyksiä. Mä venytin sen etujalkoja ja takajalat. Ja se tykkäsi oikein kovasti. Yleensä se aina vastustelee ja mieluisesti potkii ja vetää jalkaa pois, mutta nyt se oikein keskittyi siihen ja se varmaan tykkäsi siitä. Vähän avasi jumeja varmaan. Siellä on Eetu jo. No niin, täällä. Tästä Eetu, tuoksi Eetu. Ja ruokaa. No niin, mä laitan nyt Karpin tarhaa ja tää videopostaus oli tässä.
laittakaa kommenttiin mitä tykkäsitte. Moi moi!